10. 5. 100. Vasen eri plus 8. Ristes vasen nopee jouhee. 100. Oikein nopee pitkä. 8. Oikein K pitkä kiree. 8. Vasen K pitkä. Jatkuu. Lyhyt oikein eri 8. Pikkunyppy vasen eri miinus 4. Oikein eri miinus. Jatkuu vasen helppo 7. Oikein helppo tarkka 100. Pikkunyppy 6, oikein helppo, kirraa notkossa vähän. 8. Vasen helppo. Pikkunyppy 6. Oikein eri plus 4. Lyhyt vasen eri plus 6. Nyppy täys 160. Lyhyt vasen eri plus 8 ylös. Vasen K pitkä, lopussa sisältä yli, 8. Nyppy täys 8. Lyhyt vasen täys kapee, 5. Nyppy oikein täys, miinus varo, sumppu. Lyhyt vasen täys, 190. Pikku nyppy 4, oikein eri, 6. Oikein eri plus, 120. Vasen eri plus kapee, 8. Oikein eri miinus, pitkä aukee ja kirraa lopussa. 280. Huomio, vasen hidas ylös. 4. Vasen hidas. Oikein eri plus 6. Vasen eri plus 4. Oikein eri. Oikein eri 120 ylös. Pikkunyppy lyhyt vasen eri pysy. Oikein eri. Pikkunyppy täys 6. Vasen eri plus yli varo kapee 7. Lyhyt oikein eri 110. Kuusella pikkunyppy jatkuu, pikkunyppy 5, varo lyhyt oikein nopee 5. Nyppy täys, lyhyt oikein täys 5. Pikkunyppy 4, huomio pikkunyppy 2, varo sen nopee 8 suoraksi. Pikkunyppy jatkuu, pikkunyppy vähän vasen 5, varo oikein nopee pitkä viettää 5. Lyhyt vasen eri 5. Varo vasen nopee 4. Pikkunyppy vasen eri. Nyppy jatkuu, nyppy hyppää 5. Pikkunyppy oikein eri miinus. Pitkä loiva alku. Jatkuu, nyppy 4, vasen eri miinus 5. Nyppy jatkuu, lyhyt oikein eri plus, 160 alas. Jarru rytky, varo vasen nopee jouhee. 3. Oikein hidas. Vasen nopee 3. Oikein hidas pitkä. Jatkuu vasen hidas. Oikein nopee 3. Vasen hidas pitkä. Jatkuu.
istuu oikein nopea kivi sisällä. 100. Pikkunyppy täys 110. Nyppy hyppää 140. Tuplanyppy 110. Alas. Pikkunyppy 200. Ennakkomerkki 8. Varon risteys. Vasen hidas. Ennakkomerkki 8. Varon vasen risteys. Hidas. 8. Nyppy täys. 190 ylös. Pikkunyppy 5, vasen helppo, pitkä kirraa eriks. 6. Varo, risteys oikein hidas ylös. 5. Nyppy oikealta 5, oikein eri. 6. Vasen eri pitkä yli. Nyppy oikein helppo. 7. Pikkunyppy oikein helppo, tarkka. 7. Varo, vasen K kiree. Nyppy jatkuu, nyppy 5 alas, oikee K. 8. Äsken täristi vähän. Lyhyt oikein täys, 200. Vähän oikein 100. Lyhyt vasen täys, minus kapee, 140. Oikein helppo, tarkka. Nyppy 100. Pikkunyppy vähän vasen. Nyppy 5. Vasen eri plus. 5. Vähän oikee. Vasen eri sumppu. 100. Vähän oikee 8. Oikee nopee silta. Vähän vasen. 2 pihaan. Oikee, vasen hidas sumppu. 6. Pikkunyppy 4. Nyppy oikee eri miinus. 8. Vasen eri miinus sisältä yli, aukee loiva alku. 8. Lyhyt oikee eri plus. 7. Nyppy täys 6. Pitkä nyppy 4. Oikee eri, kirraa vähän. 6. Pikkunyppy 4, 120. Lyhyt vasen täys, 160. Nyppy vasen laita täys, 150. Oikee eri plus sisältä yli. 100. Nyppy 8. Nyppy vähän oikeelle, sido vähän, 100. Lyhyt vasen eri plus aukee. 8. Nyppy jatkuu, nyppy 100. Oikee eri plus. 8. Vasen eri, pitkä, alussa ja lopussa sisään. 8. Oikee eri plus, pitkä. 6. Nyppy 4, vasen eri plus, pitkä, lopussa kapee. 8. Pikkunyppy 4, lyhyt oikee eri plus, 6. Siltanyppy täys, 220. Nyppy täys, 210. Lyhyt vasen eri. 4. Nyppy täys 170. Pitkä nyppy täys 120. Oikee eri plus. Kirraa lopussa sisältä. 8. Huomio, nyppy 3. Lyhyt asen eri. 5. Pikku nyppy oikee eri 3. Pikku nyppy 7. Oikee eri miinus pitkä. Nyppy jatkuu, nyppy täys 270. Nyppy täys hyppää, 250 alas. Nyt tähän huippunopeudet. Joo. Terkkyä
Mikulle vaan tästä. Kuusi oikealla, ehkä näkyy 100. Näkyy vasen kou kiree sillalle. 130. Oikee kou kiree. Nyppy täys 190. Oikee kou kiree pitkä. Jatkuu nyppy täys 100. Pikkunyppy täys 180. Huomio, pikkunyppy jatkuu, varo vasen, nyppy vasen, nopee, pitkän pitkä. Nyppy jatkuu, varo, nyppy vasen, nopee, pitkän pitkä. Ja nyppy 2. Oikee koo kiree, nyppy 2, oikee koo kiree, 100. Pikkunyppy 5, oikee nopee. 6 alas. Vasen nopea pitkä kirraa viettää. 140. Oikee täys 210. Hae nyppy vähän oikealle heittää 4. Vasen eri plus pitkä. Vähän oikealle heittää 4. Vasen eri plus pitkä. 100. Oikee eri sisältä 5. Oikee koo kiree. 5 oikee koo kiree. Jatkuu vasen eri miinus. 8. Nyppy täys 100. Pikkunyppy 110. Lyhyt oikee eri plus. 8. Nyppy 4 oikee eri miinus pysy. Vasen eri plus. Maali. Ja nyppy täys 200. Noin. Mä toistelin vähän noita nuotteja. Joo, ihan hyvin. Oli tosi hyvä ajaa nuotinta. Huomasi se väristi jostain vaiheessa. Mä pari kolme kertaa nyppäsin käkkäreillä alkaa värittämästä. Joo. Paljon me ajettiin? 12.03.3. Pehmosta ajamista jossain kohti, mutta mä koitin tullakin sitten, että joo. Pari paikkaa tultiin niin kuin silleen rohkeasti kyllä.